Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille and warmly welcome into our Soul of Nation meditation. Oikein sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyyn, kansojen sielu. In this meditation again we are going through trying to help humanity in this challenge of coronavirus. Tässä mietiskelyssä jälleen kerran pyrimme menemään läpi auttamaan ihmiskuntaa tässä koronaviruksen yhteydessä. It is utmost important that we are realizing that all these events are related to all kinds of things what are going on our planet. On tärkeää tietää, että nämä kaikki liittyvät näihin monilaisiin asioihin, jotka tapahtuvat planeetallamme. One of them is of course the reappearance of the Christ. Ja yksi näistä on Kristuksen jälleen tuleminen. It is affecting already our worlds, ja se todellakin vaikuttaa tällä hetkellä myös meidän maailmoihimme. So let us just hear something what DK is saying in the Dina 2, and this is from the page 748 on, so I guess it might be even 750. Ja tämä on oppilus uudella ajalla toisesta osasta. Demand without paralleling action is useless, just as faith without work is dead. Vaatimus ilman samanaikaista toimintaa on turha, kuten usko ilman tekoja on kuollut. It is here that there is a break in the magnetic link which should unite the avatar with the demand for his coming forth. Tässä on katkos magneettisessa linkissä, jonka tulisi yhdistää avatar hänen tulemisensa vaatimukseen. His emergency must be caused by a fivefold chain or thread of energy. Hänen esiin tulemisensa ehtona täytyy olla viisinkertainen ketju taikka energinen lanka. 1. The focused will of the people. 1. Ihmisten kehittynyt tahto. And 2. The massed intent of the world disciples and aspirants plus their desire, their active participation in the task of clearing the way for him and complete selfishness. Maailman oppilaiden aspiranttien massapyrkimys plus heidän kaipuunsa, aktiivinen osallistuminen työhön puhdistaa tie hänelle ja täydellinen epäitsekkyys. That is a great demand for disciples and aspirants about this complete selflessness. Ja tuo on todellakin suuri vaatimus oppilaille ja aspiranteille, täydellinen epäitsekkyys. We are living we are living in the world which has so many possibilities to be distracted. Elämme maailmassa, jossa on niin paljon mahdollisuuksia olla harhautettu, all kinds of comfort that it is like that we are not living in our consciousness of the emergency of the time. Ja kaikenlaisia asioita, jotka saavat meidät harhautumaan, että me tajua, mikä on tämän ajan todellinen hätätila. But there is an emergency at the moment. Mutta todellakin on hätätila tällä hetkellä. And this emergency is that the disciples are not awake enough. Ja tuo hätätila on siinä mielessä, että oppilaat eivät ole tarpeeksi hereillä. There is not conscious enough to understand that now it is the time to work. Tuo tietoisuus, että nyt olisi aika tehdä, todellakin tehdä, is not really knocking the awakening people and disciples. Et se ei todellakaan kolkuttele nyt heräämään oppilaita. It is the same way that this global warming, already 30 years ago, scientists were warning about it. And if we study how people are, the governments and the groups
are making decisions, it is that we are still not really realizing that what kind of horrors that will bring for humanity when the evolution goes or the development goes like this. Ja todellakin 30 vuotta tiedemiehet jo mainitsivat tästä ilmaston lämpenemisestä ja silloin olisi pitänyt tehdä muutokset. Ja vieläkään ei tarpeellisia muutoksia tehdä. So only when humanity has itself done everything possible to adjust that which is wrong and to end that which is evil, and has carried this effort even to the sacrifice of life itself, can he, the desire of all nations, appear. Vasta kun ihmiskunta on itse tehnyt kaiken mahdollisen oikastaakseen sen, mikä on väärin, ja lopettaakseen sen, mikä on pahaa, ja tehnyt tämän ponnistuksen jopa uhraten itse elämän, voi hän, kansojen kaipaus, ilmestyä. So we have this on our consciousness, on the background. Pidämme tuota mielessämme, tietoisuudessamme. And now we will start our meditation process ja aloitamme nyt mietiskely-osamme and trying to unite our forces together and help humanity. Ja pyrimme nyt keräämään voimamme yhteen ja auttamaan ihmiskuntaa. So we align. And we center ourselves, virittäydymme ja keskittäydymme. And send love and goodwill into the group who is now present. Ja lähetä rakkautta ja hyvää tahtoa ryhmään, joka on nyt läsnä. Shift your astral polarization onto the higher astral levels. Kohota nyt astraalinen polarisaatiosi astraalitason korkeammalle tasolle. A task that is occupying the attention of a very large number of disciples at this time. Tuo, joka vaatii suuren huomiota suurelta määrältä oppilaita tänä aikana. The reason for this is that a very great part of the work of the returning of the Christ will affect greatly the astral plane. Ja syynä tähän on, että palaavan Kristuksen työstä suuri osa vaikuttaa astraalitasoon. Disciples are therefore needed who can absorb, transmute and transfer light. Siksi tarvitaan oppilaita, jotka kykenevät vetämään itsensä, transmutoimaan ja siirtämään valoa. We hold the mind steadily in the light. Pidämme mielemme vakaana valossa. And focusing ourselves as high in the head as possible. Ja keskittäydymme niin korkealle pääkeskukseen kuin mahdollista. Polarize yourself consciously upon the mental plane. Polarisoidu nyt tietoisesti mentaalitasolle. Turning out all lower vibrations. Sulkien pois kaikki matalammat värähtelyt and reactions ja reaktiot. Let us sound the sacred word Om, audibly and breathing it forth from the head to the heart. Lausumme nyt pyhän sanan ääneen hengittäen sen ulos päästämme sydämeen.
Sounding of the Om is clarifying our aura and atmosphere. Omin lausuminen puhdistaa auraa ja atmosfääriä. And now, orient yourself to the spiritual triad. Suuntaudu nyt kohti henkistä triadiasi. Through an act of the will and the imaginative use of the Antakarana. Tahdon päätöksellä ja käyttäen kuvitteellisesti Antakaranaa. And in your own words, offer yourself to the soul for recharging. Tarjoa nyt itsesi sielullesi uudelleen voimistettavaksi omin sanoin. Humanity can be seen to stand apparently at its darkest hour. Voimme ajatella, että ihmiskunta seisoo oman pimemmän hetkensä edessä. If we think about that this is the time of the Kali Yuga, of darkness, spiritual darkness, jos ajattelemme, että tämä on henkisen pimeyden aikaa, Kali Yuga aikaa. But we are supposed to call help for relief and for revelation, for light and for strength to shake off that which is evil. Kutsumme vapautusta, ilmestystä, valoa ja voimaa heittää pois, mikä on pahaa. The mass intent of the world aspirants is directed towards. Maailman aspiranttien joukkopyrkimys on suunnattu kohti. 1. The world of true values. Todempien arvojen maailmaan. 2. Better human relations. Kohti parempia ihmissuhteita. 3. More enlightened living. Kohti valaistuneempaa elämää. 4. A better understanding between all men and peoples. Kohti parempaa kaikkien ihmisten välistä ymmärrystä. With mass intent they stand, and their ranks are steadily increasing. Massiivisen pyrkimyksen edessä he seisovat, ja heidän joukkonsa kasvaa jatkuvasti. With an increased focus of the will to good, lisääntyvän fokuksen kohti hyvää tahtoa. With a clearer apprehension of future possibility, selvemmän käsityskyvyn tulevista mahdollisuuksista. With a fixed determination that the world move forward in conformity, ja lujalla päättäväisyydellä, että maailma etenee ykseydessä. With the divine pattern, jumalallisen kaavan mukaisesti, and with an urgent cry for help, humanity stands expectant of relief. Ja lakkaamattoman avun huudoin ihmiskunta odottaa vapautusta. We can be sure that at the moment when this fear of the virus is
apparent. There are so many prayers now turn towards the higher realms. Voimme varmana olla siitä, että nyt kun tuo hätä tästä koronaviruksesta on valtoimenaan, niin ihmiskunnasta nousee suuria rukouspyyntöjä. So before we start to focus upon that, let us turn towards the Christ. Ennen kuin aloitamme tuon mietiskelytyön, kääntykäämme kohti Kristusta. And remember, He promised wherever two or more are gathered in His name, there He would be. Hän lupasi, että hän olisi läsnä, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimessään. Let us dedicate ourselves. Omistakaamme itsemme. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome His presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Between the source from which all avatars come forth and humanity stands the hierarchy of love, stands Christ and His disciples, stand the masters of the wisdom. Lähteen, josta kaikki avatarat tulevat, sekä ihmiskunnan välissä on rakkauden hierarkia, Kristus ja hänen oppilaansa, viisauden mestarit. They are united, all of them. He ovat kaikki yhdistyneet in one stupendous effort to aid mankind at this time of surmount the dweller on the threshold and to come closer to the angel. Yhteen suunnattomaan ponnistukseen auttaa tänä päivänä ihmiskuntaa voittamaan kynnyksen vartija ja tulemaan lähemmäksi enkeliä. This necessitates some greater help, and this help will be forthcoming when humanity and the hierarchy in one fused and blended effort stand with massed intent, invoking that aid and expecting it also. Tämä edellyttää suurempaa apua, ja tämä apu tulee olemaan, kun ihmiskunta ja hierarkia yhteisessä ponnistuksessa seisovat massiivisen pyrkimyksessään kutsua tuota apua ja odottaa sen myös tulevan. The charging with spiritual light and force can then take place, true quiet of union. Latautuminen henkisellä valolla ja voimalla voi silloin tapahtua, todellinen yhteenliittyminen, yhdentymisen tilaa. So now we will start to work for humanity. Aloitamme työmme ihmiskunnan puolesta. There are everywhere the reports how this virus is now growing or distributed everywhere. There are news which are saying that in China there is some kind of control used or reads that there are not coming more virus cases than it has been, but in other countries everywhere the numbers are increasing. Kiinasta kuullaan tietoja, että siellä ei enää tule suurempaa
suurempaa lukua, vaan nuo luvut ovat kääntyneet laskuun, mutta kaikkialla muualla maailmassa luvut ovat nousussa. We have been talking about the symptoms, olemme puhuneet näistä merkeistä, but it is very important to know that, for instance, here in Finland there was a young boy who actually had only headache and nothing else, and yet he was having that virus. Täällä Suomessahan meillä oli tapaus, jossa tuo nuori pieni poika kantoi tuota virusta ja kuitenkin hänellä oli vain päänsärkyä eikä muuta. So we cannot ever just say that it has all those other symptoms like in the flu. Joten emme voi sanoa, että tuossa ilmentyisi näitä muita tai kaikki nuo merkit, jotka yleensä ovat vilustustaudeissa. Well, then there has been discussion a lot about the mask, that the mask is not helping, but you can be for sure that of course it is helping. Sanotaan, että tuo maski ei millään lailla auta, mutta voimme olla varmoja, että totta kai se auttaa. It means that if there are direct sneezes against you, it is attaching into your body, but at least that you are not breathing it into your system, this mask will help you, and depending of course on what category this mask belongs to. Tietenkin tuo maski liittyy sen vahvuus siihen, mitä kategoriaa se on, sen estovahvuus, mutta jos tulee kohti aivastus, niin totta kai tuo maski auttaa. So we have to use our practical minds and know that all kinds of even tiny help is a help. Meidän täytyy ymmärtää, että pienikin apu on apua, but major reason it is that we are bringing it into our system via the hands. Mutta suurin syy on se, että me tuomme sen oman systeemimme käsien kautta. And this is only in United Kingdom. So between yesterday and today, the day before of yesterday and yesterday, the jump was almost 1,000 who were affected. So it is expanding in such a big numbers, and everywhere things are cancelled because people are trying to make an effort that this virus is not spreading too freely. Ja tuossa on Englannista tilanne edellisenä päivänä ja eilen, ja tuo hyppäys oli jo 1000 tapausta yhdessä vuorokaudessa, joten siellä se liikkuu hyvin suurella vauhdilla. And also Italy is in very bad condition, ja Italia on erittäin huonossa jamassa. So then in the world, I am not quite sure is that the very, very latest news, but as we can see, there are really a lot, over 3,000 deaths at the moment, and over 100,000 which are those cases, and now there are really much more. Ja noita tapauksia, nyt en tiedä onko tämä viimeisin, mutta näitä tapauksia todellakin on pitkälti yli 3,000 kuollutta ja sitten yli 100,000, jotka ovat saaneet tartunnan. So that's why we are alert, and we have to be in constant alert. Ja juuri sen tähden meidän täytyy olla koko ajan hereillä. And how we are going to work now is that we are focusing upon this thought form, which is built by millions of people at the moment on our planet. Ja nyt keskittäydymme tuohon ajatusmuotoon, joka muodostaa nyt miljoonat ihmiset tällä planeetalla. This is the thing which is what Master D.K. says is the way to function when we have epidemic situation. Tämä on se, millä lailla DK pyytää meitä toimimaan, kun on epidemiosta kyse.
this thought form is going to, and then to live its own life, and it's going to then again and again and again affect people. So we have to be alert, but we have to focus within the soul. Meidän täytyy olla keskittäytyneitä, mutta meidän täytyy keskittäytyä sieluumme. Just keep our constant alignment with the soul. Meidän tulee ylläpitää jatkuva keskittäytymisemme sieluumme. And not spread the fear. Ja olla levittämättä pelkoa. So now we will go into this silent meditation. Nyt menemme tuohon hiljaiseen mietiskelyyn. We are keeping our mind focused, and we are addressing the call for help for humanity, and then in the end we visualize that this thought form is dissolving. Me pyydämme apua ja sitten lopuksi näemme, että tuo ajatusmuoto hajoaa. Now we will start 8 minutes silence for our individual work within the group. Ja nyt aloitamme henkilökohtaisen työskentelemme ryhmässä ja 8 minuutin hiljaisuuden.
Let us imagine that this cloud, this thought form, has been dissolved and disappeared. Näkäämme nyt tuo ajatusmuoto, että se on hajonnut ja hävinnyt. Let us see also that behind all of this there is a plan. Näkäämme, että kaiken takana on suunnitelma. The Holy Spirit is functioning and sanctifying the lower matter. Ja että Pyhä Henki pyhittää alemman aineen. In EUN, in our Esoteric United Nations meditation, we have a country for this day is Uganda. Ja myöskin tuossa esoterisessa yhdistyneessä kansakunnissa meillä on päivän maa Uganda. So we also just shortly align with that work and visualize the Christ in the center, in the heart of Uganda. Ja näemme Ugandan sydämessä Kristuksen. Let us visualize that the group is an unobstructed channel for the inflow of light. Näen nyt, että ryhmä on esteettömän kanavan valona. Inflow of love and help, rakkauden ja avun kanava. And of a solution from the hierarchy. Ja hierarkian ratkaisun välineenä. We are aware that the Holy Spirit is functioning on the very lowest level, helping humanity. Olemme tietoisia, että Pyhä Henki auttaa kaikesta alemmalla tasolla ja auttaa muuntamaan. So let us visualize everything transmuted into light ja näemme kaiken transformoituvan valoksi. We see on the horizon the sun which is rising. Näemme auringon, joka nousee horisontista. And its rays touching the group. Ja sen säteet koskettavat ryhmää. And the group becoming like a lens for that light of the sun. Ja ryhmä muuntuu ikään kuin tuon auringonvalon linssiksi. All the rays of a rainbow pouring into humanity. Ja kaikki 7 sateenkaaren väriä säteinä vuodattuen ihmiskuntaan. And we close our meditation with a daily dedication to service of humanity. Päätämme tätä mietiskelyä vahvistaen jokapäiväistä omistautumista ihmiskunnan palvelemiseen.
And renew your pledge to your master. Uudista lupauksesi mestarillesi. And let us say the mantra of unification. Lausumme yhdistymisen mantran. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love which underlies the happenings of the time. Let vision come and insight, let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail, let all men love. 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 Let us hold the mind in the light and the presence of the Christ. Pidä mielesi valossa ja Kristuksen läsnäolossa. We refocus ourselves upon the task of the Christ. Keskittäydymme uudelleen Kristuksen tehtävään. And for the coming week, we remember that we have come, all of us, for aid, for service, and fulfill the plan.
Muistakaamme nyt tulevan viikon aikana, että olemme kaikki tulleet palvelemaan, olemaan avuksi ja täyttämään suunnitelman. Let us recognize how our original focus have been shifted to higher levels. Tiedostakaamme, että alkuperäinen fokuksemme on siirtynyt korkeammalle tasolle. And our lights are now burning strongly, ja että valomme nyt palaa voimallisena. We thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. And we will have our many meditations now. Ja meillä on monia mietiskelyjä nyt tässä tulevina päivinä. In these coming days. On Monday we have the full moon. Maanantaina on täydenkuun hetki. So please follow our what we are sending of the times. Seuratkaa kaikkia niitä aikoja, joita nyt tulette saamaan. So we will meet again tomorrow. Tapaamme jälleen huomenna. So namaste from Finland ja namaste täältä etelästä.
true.